Saimaa on Suomen suurin järvi ja yksi Euroopan laajimmista sisävesialueista. Se koostuu monimutkaisesta vesistöverkostosta, jossa on tuhansia saaria ja rantoja. Vesi on kirkasta, sellaista, joka näyttää siltä kuin se olisi valittu tähän tarkoitukseen. Satama on paikallaan. Kaikki toimii niin hyvin, että mitään ei tarvitse tehdä näkyvästi. Veneet kelluvat, valo osuu pintaan ja koko näkymä antaa vaikutelman, että tässä olisi jokin merkitys, jos sitä alkaisi etsiä. Mutta Saimaa ei tarjoa sellaista. Se on valmis kokonaisuus, joka ei kaipaa tulkintaa, mutta saa sitä silti. Ja ehkä juuri siksi tätä jää katsomaan, koska kun mitään ei tapahdu, tilanne alkaa vaikuttaa harkitulta. Siirrytään hieman sivuun, pois vedestä, kohti rakennettua versiota todellisuudesta. Sähkö on energiamuoto, joka syntyy varattujen hiukkasten liikkeestä. Sitä käytetään lähes kaikkeen, mikä toimii. Sähkö ei näy, mutta sen säilytysratkaisut näkyvät. Yksi kaappi on paikalla. Vieressä toinen, joka ei ole sähkökaappi, mutta näyttää siltä kuin se olisi halunnut olla rakennus. Molemmat on maalattu kerrostaloiksi. Pieniä, tarkkoja, lähes kunnianhimoisia. Ikään kuin joku olisi katsonut infrastruktuuria ja päättänyt, että tämä tarvitsee tarinan. Vieressä puu, runko täynnä epämääräisiä muotoja, sellaisia, joita ei ole suunniteltu, mutta joita ei myöskään korjata. Se kasvaa omalla logiikallaan, täysin välinpitämättömänä siitä, että vieressä esitetään kaupunkia pienoiskoossa. Ja jollain tavalla tämä on hyvin tasapainossa. Toinen yrittää näyttää joltain, toinen ei. Ja lopuksi siirrytään paikkaan, jossa yritys auttaa on otettu vakavasti. Hyönteiset ovat yksi maapallon monimuotoisimmista eliöryhmistä. Ne ovat keskeinen osa ekosysteemejä ja vaikuttavat muun muassa pölytykseen ja ravintoketjuihin. Ja nyt niille on rakennettu hotelli. Ei väliaikainen ratkaisu, vaan pysyvä. Huolellisesti koottu, jaettu osiin, suunniteltu eri käyttäjille, jotka eivät tiedä olevansa käyttäjiä. Ja tässä kohtaa on pakko antaa tunnustusta, koska harvoin näkee tilanteen, jossa joku tekee näin paljon toisen hyväksi ilman, että toinen on pyytänyt mitään. Ei kyselyä, ei palautetta, pelkkä oletus, että tämä on hyvä idea. Ja ehkä se onkin, koska jos vaihtoehtona on olla tekemättä mitään, tämä on ainakin yritys. 3 näkymää, vesi, joka ei tarvitse selitystä, rakenteet, jotka yrittävät olla jotain muuta, ja hotelli, joka on rakennettu varmuuden vuoksi. Ja jollain tavalla tämä kokonaisuus pysyy kasassa, ei siksi, että se olisi suunniteltu, vaan siksi, että mikään ei odota toisiltaan mitään.